Mikkolainen, upea taisteluvoitto Jokereista jatkojen jälkeen 4-3. Miten kommentoisit peliä? No joo, me aloitettiin peliä hyvin ja saatiin siihen hyviä paikkoja, mutta sitten Jokerit pääsi vähän helpoa, sai pari maalia, mutta uskottiin vaan oman tekemiseen ja sieltä se voitto tuli sitten. Ihan valtava määrä töitä sulta tänään kentän molempiin suuntiin ja aika mojovia taklauksiakin. Miten sulla riittää virtaa huomiselle? Tässä on aika lyhyt aika Kalpa-peliin. No kyllä se virta riittää, että näitä pelejä on kiva pelata, kuitenkin pääsee pelaamaan. Ja koittaa taistella joukkoja, kuitenkin iso Tepsi sydän. Et kuitenkin voittaminen on kiva, että se tässä pääsi. Tosiaan Kalpa vastassa huomenna, millä aseen Kalpa kaatuu? No samalla, että uskotaan oman tekemisen ja kova liike siellä. Pekka tuntee varmaan hyvin Kalpa-joukkoa ja Pekallekin iso peli, kun usuteltiin. Ei mitään, samanlainen, uskotaan oman tekemisen, liiket ja kova puolustuspeli, niin sitä kautta se tulee.